Tää on oikeesti ihan hirveet. Everybody speaks Finnish here, right? Tää on ihan kamalaa. Meitä ei oikeesti jännitä mikään muu. Jotenkin täällä on kaikki äidit ja siskot ja veljet ja naapurit ja hannupikkaraiset ja muut katsomassa. Jokseenkin. Miten sä Riku sanoisit, minkälainen olotila oli ennen keikkaa? Löysä vatsa. Ei oo. Jotain se oli housussa, mut... Anyways, tervetuloa meidän ensimmäiselle konserttikiertueen esitykseen. Jos ei ole mitään sitä vastaan, niin voidaan skidisti vaikka tanssia ja pitää hauskaa. I don't wanna grow up, I don't wanna see sex in the city of lust.